No niin, ja Vanilla veti vauhdilla ohi Marvelista. Jos tulee hyviä tilanteita, niin antakaa apladeja ihan. Nyt se on... Kuulostaa videolla hyvältä. Vanilla aika tiukasti ahdistettu. Saa kannustaa suosikkia. Hirvetä huutoa. Vanilla ulkona. Marvelilla 1 piste. Missä ne aplodit on? Hei. Just näin. Kiitos. Nyt Vanillan pitäisi kyllä vähän niinku kiristää tätä tahtia ja näyttää vähän heikolta tää tilanne. Kylmää juomaa. No 17. No niin, ja Vanilla melkein ihan uudestaan itsensä ulos. Ei nyt kyllä kauhean vahvalta näytä tää tilanne. Ja nyt vaan keulitaan ympäri. Keulimisesta ei ikävä kyllä saa lisäpisteitä. Tää on tämmönen nyt vähän tämmönen härkätaistelu menossa. Mä en tosin tiedä kumpi se härkä on, mutta... Kuvaamaan myös kissa ja hiiri. Niin, no kissa ei, mut kumpi se kissa on, kumpi on se hiiri? Se on taas se hyvin kyseenalaista. No niin, nyt siellä on vähän tommoista taas tanssii robojen kanssa vähän menossa. Kyllä. Vanilla ilmeisesti on semmonen joku mestari, kun se tanssii kaikkien kanssa tuolla. Myöskään me ehdottaa MTV:llä, tää on aika nelosella, että... Neloselle tietenkin. Tanssii robojen kanssa. Niin kato, kun nelosellahan se olisi paljon paremmin myös, kun kolmosella on jo se tanssii tähtien kanssa. Niin, kyllä. Vääntäkää vaan, saadaan paljon lämpöä. No niin. Siellä poltetaan vähän kumia areenalla ja... Marvelilla on varmaan jotain ongelmia aseen kanssa, kun se ei oikein tullut pyörillä. Ai, Vanilla on melkein... Marvelille toinen piste. 2-0, Marvel johtaa. Marvel johtaa 2-0, tää ei nyt Vanillan osalta kyllä näytä kauhean vahvalta. No niin Marvelilla pyörii vähän asekin jo. Uskottaisikohan se 5 viiden käyttöön. Sieltä lähtee hyökkäys. Vanilla taas vähän keulii ympäri areenaa. Nyt ei kyllä nyt ole niinku kauhean optimipaikka. Täytyy kyllä sanoa, että toi Vanilla lähtee kun hauki kaittotosta, että se on aika nopeassa liikkeessä. Kyllä. Marvelilla on vähän tommoista pientä... Jos on täsmällisempää toi liike. Juu. Tämmöstä harkilletta ehkä. Se on vähän tommonen perässä hiihtelijä. Saattaa olla, mutta hyvin, sillä kasvikalla. No niin! Vanilla vetelee väärinpäin. Nyt se kyllä ei nähdä kauhean. Nyt se... Ai! Manillalle 1 piste. 2-1. Marvel ei ole enää niin paljon. Kavennetaan. 47 sekuntia matsia jäljellä. Tässä on vielä kaikki mahdollisuudet. Manillan voitto. 3, 2, 1. Ai. No niin, siellä taas on paljon. Vanilla kannattaa kokeilla tätä, kun se viimeksi sai pisteen tällä hetkellä väärinpäin. Nytkin on aika lähellä. Nyt Vanilla vaan on vähän niinku ahdistettu. Ai ja. Marvel voittaa. 3-1. Joo, tää oli tällä erää tässä. Että... Marvel oli 150 grammasta. Koko kilpailun voittaja. Onnittelut tästä.